että mä oon niinku Espanjassa. Niin me kävin tänään kaupalla ostaa vähän kaikkea. Niin sitten me ostettiin sen Calzonelta. Niin ostin kenkiä, joku kenkiä. Niin sitten me ostin mun äitille tällaiset, jos on tällaiset nyörit. Sitten se on niinku tällainen pohja. Niin sitten tullut. Sitten me ostin mun siskolle just niin, että mun sisko maisti tällaiset pohjat. Ja sitten paksut pohjat. Sitten niissä on tässä kultaista tuolla takana ja edessä. Sitten mustaa kokonaan muu. Se on oikeesti tosi hieno. Jos niin, että on tosi hieno, niin oikeesti on tosi hieno. Niin, no just mun sisko maisti hienot. Sitten ne ostettiin mulle. Mä ostin nää siis tänään. Niin sitten mun vanhat kengät, mitkä mä vaihin kun mä käytin näitä jo tänään, niin ne oli täysin glitteriä. Tässä on glitteriä. Ja mun kaikissa vaatteissa ja kaikissa on glitteriä. Koska mä rakastan vaan glitteriä. Niin siltikin on niin ne on hopeata. Ja tässä edessä. No, musta glitteri. Sitten täällä sivussa on tällainen musta glitteri. Wow. Tästä toisesta lähti. Tästä toisesta lähti siis tuolla. Lähti tuolla glitterinauha tosta sivusta jo. Niin, se oli mun taskussa. Niin tällaista siis glitterinauhaa. Hapaa sellaista mustaa glitterinauhaa. Niin sitten mä näytän, miten mä ostettiin Runilta. Se on kosmetiikkaliike. Niin joo. Mä ostin siis tästä kiiltävää. Sitä voi suihkauttaa, jos menee jonnekin. Nyt tää ei aina varmaan kimalletta, mutta tosi kimaltavaa. Violettia. Kaikista hienoa, jos ei näy sille. Sitten me ostettiin miksi mä tätä ravin? Niin, me ostettiin hiuksijoiden tästä. Jotain, en tiedä. Jotain originaalia. Jotain hiuksittua. Joo. Niin sitten me ostettiin, ei tätä. Niin mun mielestä me ostettiin tää, no joo. Siis niinku tällainen huulipuna, ihan tällainen huulipuna. Ostettiin tuolta. Juu, mun äitille. Me ostettiin vielä tuolta Runilta mun mielestä kampa. Mun mielestä. Ihan sama, varmaan sieltä. Ihan tavallinen kampa, joo. Sitten me ostettiin tuolta Primarista. Ostettiin mun siskolle tällainen huulikelta. Sitten me mulle ostettiin tällainen kiiltävä tällainen. Tää niitä voi olla tohon ja tohon. Niin, tosta kiiltävää. Tällaista. Ihan vaan tosta kiiltävää. Ja sitten että se näyttää niin hienolta, niin se on oikeasti hienoa. Ja sitten me ostettiin, kun siellä oli se nallepuhjuttuja. Ja mä rakastan nallepuhuja. Tai joskus rakastin. Koska se oli tosi söpö. Nykyään se on ehkä vähän outo. Niin siltikin, siellä on nallepuhjuttuja. Niin kuin mekin. Sekin on siis kosmetiikkaliike. Niin sitten me ostettiin mulle siis tällainen, se on nallepuhin kuvaavaa. Niin ostettiin ripsiväri. No, niin. Sitten me ostettiin mun siskolle tällainen käsirasva.
ihan outo. Sitten me ostettiin mulle, ottakaa. Niin ostettiin tänne kultainen huulipuna. Niin, ja sitten me ostettiin me siis hamsterattiin aika paljon, koska ne on ihan parhaita tuoksuja. Mulla on tuolla kaapissakin niin vesimeloni, tän hajuvesi. No siis ihan parhaalta haisee tuoksu. Niin siltikin suosittelen, jos olette Espanjassa. Kyllä niitä ehkä Suomessakin myydään, mutta en ole kyllä nähnyt. Sitten me ostettiin tän ripsikampo. Ja voi käyttää myös kulmakarvoihin. Kun mulla on ripsit on tosi kiinni toissa. Niin se on siitä vähän silleen erikseen. No sitten näillä nallepuhuituilla taas käsirasvaa. Ja tuoksu mun mielestä niin hyvältä. Sitten, vaikka mun äiti se just niin sanoi, että sillä on ihan 1000 niinku ripsiväriä. Jos taas ripsiväri, niin oikeesti. Joku toinen ripsiväri. Sitten tääkin on joku nallepuhjuttu, mutta ei tää kyllä hirveästi nallepuhjalta näytä. Tää vaan ripsin taivutti mulle. Sitten tätä mulla on tuolla kaapissa jo. Kookos, hajuvettä. Sitten mun sisko otti mikä tän nimi on, mansikkakirsikka, sen hajuveden. Tääkin tuoksuu hyvältä. Sitten se otti täsen jätskiin haisevan hajuveden. Et sitten me ostettiin nallepuhjuttua taas. Ostettiin mun meikkipussi. Sellainen kultainen kiiltävä nalle. Että ei me kai sitten ostettu muuta. Että arvostaisin, jos tilaisitte tykkäsitte videon. Ja ei kai sitten muuta kuin moikka! Suosittelen sitten, mitä nämä muut. Moikka!